jutuissa Fabienne hääpuku. Fabienne on osa Sotteran Mitzli-mallistoa, joka on Makki ja Sotteran sisarmallisto. Sotteran Mitzli on ehkä enemmän tämmöinen haute couture-tyylinen, hiukan ehkä edelläkävijä näissä hääpukumuodin uusimmissa jutuissa. Tää on Mikado satiinia, stretchiä, tää joustaa. Tässä on pieni tosiaan tämmönen jousto. Ei ole kovin kiiltävä, aika mattavintainen. Tuolla on helmassa ihan ohut semmonen horsehair kovikennauha, joka tuo vähän semmoista aaltoilua tuohon helmaan. Sitten meillä löytyy täällä syvään uurettu pääntie. On tosi kauniit helmikoristelut. Ja nämä on todellakin off the shoulder olkaimet. Eli käsi tulee sitten täältä välistä. Ne jää tähän tällä tavalla löysästi roikkumaan tuohon käsivarren päälle. Puvun rakenne on äärimmäisen hyvä. Siellä täytyy olla tosi napakka korsetti, jotta se puku pysyy ylhäällä ilman mitään olkaita tuolla ylhäällä. Sitten kun on yksinkertaisista puvuista kyse, niin monesti niihin haetaan näyttävyyttä erilaisilla leikkauksilla. Täälläkin on sivussa tosi kauniit muodot. Ja takaa vielä, niin täällä on taas kerran napit ihan laavukseen asti. Ja täälläkin menee erittäin kauniit saumat, jotka tuo näyttävyyttä siihen kuvaan.